No niin, kävellään tää läpi siltä, mikä tää on, ja voitte itse sit suunnitella, mitä se voisi olla. Tuolla kulmassa hieno takka. Tää on tosi iso tää olkkari. Sieltä näkyy Säätytalo tällä hetkellä remontissa, ja sitten on myöskin Säätytalon puisto. Tämä on aika uniikki paikka. Tää on Rauhankatu 13, eli tuossa on yhdensuuntainen hyvin hiljainen tie. Ikkunoista näkee puistoa tonne päin, jos katsoo sitten taas takapihalle, niin siellä on myöskin vihreän näköistä. Eli siellä on keittiö, joka on myöskin erittäin tilava. Tässä on siis se päätila. Ja sitten täällä on ensimmäinen makuuhuone. Täältä löytyy tällainen pienehkö makuuhuone. Nämä huonekorkeudet on ihan hulppeita. Näissä on sitten tämmöiset aukot, mistä tullaan sisälle. Täällä on toinen kylppäri. Ihan 8 vuotta sitten laitettu kaikki kuntoon, ja silloin uudet putket ja kaikki mitä tähän huoneistoon nyt kuulukaan. Ja tässä on sitten tyhjä tila, joka on ollut meillä punttisalina tässä välissä, mutta se on tyypillisesti kirjasto tai joku vastaava tila. Näissä on tällaiset katot, tosi upeita. Ja tässä on sitten yksi makuuhuone. Ja makuuhuone ikkunasta, kun Helsingin keskustassa katsoo ulos ja näyttää vihreätä, niin tää on yksi upea juttu täällä. Ja samanlainen katto. Ja sitten kun mennään eteiseen, niin siellä on sitten pihalle parveke. Ja sisälle tullaan leveästä pariovista, ja tää aula on hulppeen näköinen, tämmönen pyöreä sisääntulo. Vilkaistaan tää iso makuuhuone täältä. Tää on, kuten sanottu, erittäin iso makuuhuone, ja ikkunasta pihalle katsottuna on vihreitä. Ja tää on siis parkettilattia tähän saakka, ja keittiössä on sitten tämän aikakauden, tää on 120 tai 130 vuotta vanha huoneisto, niin silloin oli tämmöisiä lattioita. Tosin tää on nyt korkkilattia, että ei ole semmoista mitä aikoinaan oli, mutta tuossa on iso saareke, tosi iso saareke, ja siitä nousee sitten myöskin liesituuletin ylös siitä suoraan. Ja päädyttiin tällaiseen ratkaisuun, että tässä ei ole ollenkaan yläkaappeja tässä. Ja niitä ei tarvitse, koska sitten taas täällä päädyssä on riittävästi säilytystilaa. Ja myöskin täällä päässä on säilytystilaa lisää. Ja tässä on sitten meillä vaatehuoneena ollut huone, mutta se on toki niin iso, että aikaisemmin se oli ihan tavallinen lastenhuone. Ja täältä löytyy sitten lisämakuuhuone, joka on semmoinen keskikokoinen. Ja täällä on sitten toinen sisäänkäynti, joka sitten on myös kodinhoitohuoneena. Tuossa on pari kuivavaa pesukonetta. Toinen kylppäri löytyy täältä. Täällä on kans silloin 8 vuotta sitten täysin kuntoon laitettu. Niissä on sitten energiasäästäviä suihkuja, ja siinä on liitutaulu seinä. Siihen voi lapset piirtää, ja meillä siinä oli viikko-ohjelmatkin aina kirjoitettuna. Tää on tosi tilava tää olkkari, ja se on sitten suorassa yhteydessä, keittiö, ja tää on sitten suorassa yhteydessä tonne olohuoneeseen. Tää on ihan tutustumisen arvoinen, niin kannattaa tulla katsomaan.